Tervehdys kaikille. Minä olen Blizzardsk, oikein paljon tervetuloa Pokemon Ultrasan Analogue-haasteen pariin. Minä kerran turtin tänne observatoriolle ja kerättiin yksi Pokemon mukaan ja kehitettiin meidän Riuma tässä ottelijoiden pieksenän tiimellyksessä ja puhuttiin uusista asioista, mitä tulee Pokemon Sword ja Shieldiin. Nyt meidän kaikki boksut on 36 levelisiä. Hoidin ton äskeisen äijän tosta, joka haastautut vaan sen jälkeen, kun sulla on noin, niin sä oot voittanut kaikki ottelijat tältä rootelta. Mä voitin ne sen äijän, sen Alolan, Persian ja Absolin helposti Virtapiirillä ja Kuangerilla, niin kaikki sai sitten levelin siinä tohinassa. Ja kaikilla movesetissä pientänlaista muutosta, nimittäin sieltä äijältä sai palkinnoksi Snarlin, jonka opetin Moirolle. Sitten löytyy Kuangerilta sama setti. Virtapiirillä sama setti, Riumalle opetin Aerialessin Wing Attackin päälle, ja sitten opetin Rocktombin tilalle Bulldotsen, kun sähkö kuitenkin triali kyseessä, niin meni joku maa-isku, mutta Riuma ei sitä kyllä ehkä pääsi ehkä käyttää, kun mä yritän suojella sitä tuolta trialin sähköboksuilta. Sitten löytyy Marinelta sama setti, ja Kuchikielen muuttunut miksikään, eli tällä kokoonpanolla lähdetään tonne sisälle, joten Sofocles valmistaudu. Täällä on pähempiä sitten lapassa. Hukun observatorio kattelee kaikin maailman kaukaisia planeettoja ja galakseja. Näiden boksen avulla, kuten esimerkiksi Togedemarin ja Chargebugin avustuksella, me saadaan tää tekniikka pelittää täällä. Kivan näköisiä pattereita. Ostakaa Chargebug-pattereita kaupasta. Ja tiskin takana on tarra. Mennään hakemaan se. Heti nuori äijä vandalisoi täällä, kun hyppii tiskin taakse hakemaan joku vitsi tarran. Pakko se on tehdä. Ja täällä on ilmeisesti muutto vielä jokseenkin kesken, tai sitten on paljon tavaraa. Esimerkiksi tästä paketista täytyy repiä tarra irti. Nyt se tarra meni pilalle, kun mä repäsin sen niin kovalla voimalla. Mutta koska se on niin shiny, niin minä en välitä enää. Ja tuolla on lukittu ovi, joten mennään tuonne sisälle. Ja täällä odottaa itse herra. Pääset lähelle tavoitettasi. Minun täytyy kuvitella, että se täytyy. I imagine you must come here to attempt the trial, huh? Joten, missä on Chargebugit? Malain sanoi, että ai niin ne syö, joo. Chargebugit ovat aikamoisia ahmatteja, mä tiedän sen, mutta Chargebugit auttaa mun trialin kanssa, joten voisitko mennä hakemaan ne kaikki? Minun täytyy saada kaikki valmiiksi ennen sitä, joten minun täytyy pitää Togedemarin apua. Ja tämä on mun eka kerta testaakseni sitä, joten olisi aika iso apu, jos menisit hakemaan ne Chargebugit mulle. Mutta poika, mä otan tarran ensin. Tarrat eka. Ja Samsoni haluaa puhua, että hea hea biitsille siitä, poika, uusi toteemipoksu on sinulle annettava. Ja minulla ei ole mitään aikaa, mutta niitä käyttää. Suoraan sanottuna, ellei joku sallittu tyypitys ole. Mutta täytyy hakea ne meidän batteriötökät sieltä aulasta syömästä. Missä ne nyt on? Mennään tänne sitten puolelle katsomaan. Jos mä kunnolla poistuisin ulos tästä rakennuksesta, niin ehkä ne sitten löytyy. Etitäs ne. Siinä ne kaikki on. Kaikki on syötetty, ruoka on maistunut ja kaikki kokoon. Kaikki niin samannäköisiä. Lasken vain 6, eli kaikki ei ole vielä täällä. Olen pahoin arske, mutta luuletko, että sen voisit etsiä ne loput sieltä bussiasemalta? Löytyisi, kato, 3 kadonnutta karitsaa. Tässä tapauksessa batteria. Vei ei toimi ilman 9 batteria. Se on kaivautunut kiven alle. Mitä sä siellä teit? Hän halusi vähän hergu. Vähän lisää herguja. Täältä löytyy toinen Pokemon. Mitä sinä sillä kiven alla teet? Etsitkö sinä kans herkkuja? Sinä varmaan olet tässä. Olet tässä. Tämän puskon alla. Missä on viimeinen kaveri?
Sevenjabug. Meillä on Firstjabug, Twojabug, Threejabug, Fourjabug, Fivejabug, Sixjabug, Sevenjabug, Eightjabug ja Ninejabug. Aika kivat nimet. Olisi pitänyt vaan suoraan sanottuna nimetä yksi niistä sillä nimellä. Onko se täällä bussin takana? Siellä sinä oot. Yritätkö sä mennä bussilla karkuun? Ei onnistu, Sevenjabug. Sun pitää mennä 8 muun sisaresi kanssa sinne patterin laitteen sisäpuolelle. Että saadaan vehje toimii. Ja minä saan Triali ja pääsen tästä kauhun koettelemuksesta heti eroon. Laitan pois turvajärjestelmän. Nyt kaikki rivissä sinne niin. Nopeesti nyt. Hidas touhu. Mennään sisälle, poika. Niin, poika. Ja loput onkin miehiä. Ja tokelemään mukaan. Ja äijät laittaa oven kiinni. Niiden täytyy valmistautua. Täältä näyttää Sofokleen raapurassa. Onejabug, twojabug ja threejabug are on the board roller. Kyllä. Nyt pistetään. The cue. Lightning Rodi on ability, ettei tässä tule ylilatausta, niin vetää sen ylimääräisen sähkövirran itteensä. Haluatko aloittaa triali? Olen odottanut sitä. Sä oot siis tosiaankin innostunut tästä, että anna minä selitän, miten tämä triali toimii. Sitä vähän aikaa, kun minä olen ultraversio pelannut läpi. First you need to connect the charger bug that are on the roller. We'll use the electricity from the charger bug to power up the machine. That should let us call the totem Pokemon. Mut katsotaan, mitä tapahtuu. Eli tällä tavalla siis siirretään nämä otukset. Me pitää vähän siirrellä näitä nappeja. Ei kun mitä siirretään näitä nappeja, kun me pitää painaa näitä nappeja, että ne siirtyy nämä otukset. Nyt lähtee triali käyntiin. Sehän meni helposti. Nyt nämä ovat valmiita. Nyt pistetään voima päälle. Bzzz, hilveet penetroinnit ja sieltä tulee sähkövirtaa suoraan kaapeliin ja pistää tämän vikavolttilaitteen toimimaan. Se toimii! The pinger is getting a good dose of power! Now the totem Pokemon should be here any minute! Bzzap! Oho! Sieltä tulee encounteri sieltä kaapeleiden takaa, sieltä tulee Elekid. Sähkömukula. Sieltä tulee Kuchiki. Joka sitten hoitelee tällä Nightosrushilla tämän otuksen. Ja suoraan sanottuna Novaruvaa kannattaisi käyttää fyysisiä iskuja, koska täältä saa statikin. Ja sit se on tosi kiva aloittaa tää triali sillä, että käy huonosti. Yksi rivi Charge Bug ei riitä sille vielä. Vielä yksi rivi lisää. Sit se ehkä toimis. Näin. Saatiin nämä otukset sinne. Toinen revi. Saadaanko nyt lisää virtaa pingeriin? Pingeri päälle. More power. Kivalta näyttää tällä siitralla kaikki nämä. Sulavalta näyttää kaikki nämä animaatiot tässä. Hyvää työtä tekee tämä emu. Bzzap. Ja sieltä tulee vielä isompi kaapelimonsteri, kaapelimusuttaja. Itse Electabuzz. Ja toi poksu suku on sallittu. Me saadaan se tuolta Blush Mountainilla, mikä on tämän paikan jälkeinen mesta. Shensha Shieldä. Se vei puolet. Mä olen tullut, että emulaattori rupesi tökkimään, niin pelkäsin, että sieltä olisi tullut hirvittävä semmoinen pelkäsin, että sieltä olisi tullut hirvittävä semmoinen lakipiikki ja se olisi estänyt Snarin tappaamasta, mutta loppujen lopuksi minä jään parahäkseihin.
suunnitelmani epäonnistui perhana soikoon, mutta Snarli on sentään laskenut jo spesiaalitakit alas. Mun pitää aloittaa triali hyvin vahvasti heti aloituksessa sillä, että mun pitää hiilata mun Moira. Voi voi. Electabuzz, it seems like more power we pump into Pinger, the bigger Pokemon it attracts. This is amazing, Softie. If that's the case, let us give it some more power. That definitely summoned the totem Pokemon. The more Chargeback we connect in direct line, the greater electrical current that is generated, and the longer it flows. So that means... Kolmas rivi. Kyllä, nyt annetaan triali jatkua. Me ei voida aloittaa tätä taistelua. Tällä lineupilla valitettavasti, että meidän pitää käyttää Kutsikia startissa, koska tämän jälkeen tulee... Nyt me pitää saada nää vinoittain. Muodostaa Z-kirjain. Näin. Z-letteris muodostuu Electricity. Lähtee. No niin, valmista Pingeri pyörimään vielä kolmannen kerran. Kun virta muodostaa Z-virran. Z-move. Tulee nyt Gigavolt Havoc. Ja oho, nyt rupes vehje ylikuormittumaan voimaa jännitteestä. Ja nyt käy huonosti. Nimittäin se kääntyi toisinpäin ja nyt käy huonosti. Voi ei! Oi ei! Chargebackit joutuvat pian Electricityn blastäämiksi. Eivät muuten joudu. Nyt käy huonosti. Nimittäin toi Togedemaru hyppää ja nappasee ton koko sähkövirran. Togedemaru, mitä sinä teet? Yritätkö pelastaa kaikki? Kyllä. Togedemaru kyky Lightning Rod. Se ottaa sähköä itsensä, mutta se virtaus on niin voimakas. Ei ole... Ei se pysty, Togedemaru ei pysty sähkösäkeillään sitä händläämään. Togedemaru, sinnittele! Näyttää voimaa ihan hyvin. Minun täytyy tehdä jotain, tämä meni ihan pieleen. Jäätävä rysähdys kuuluu ja... Toteemi on täällä. Mitä te teette mun poikasella? Hän ottaa sen virran itseensä ja... Meidän Toteemi-Pokemon on tosiaankin Togedemaru. Se on nyt kerännyt virran itsensä, se on valmis haastamaan minut. Z-z-z-zap! It's time to fight, little vermin! Meidän triali nummer 5. Viides trialimme tässä haasteessa, Toteemi Togedemaru. Ja se saa defensejä +2 tällä auralla. Jahas. Sitten pitäisi lähteä liikenteeseen jollakin taktiikalla. Minä ehdotan Brick Break. Se ei auttanut yhtään mitään. Nytten voisin tässä vaiheessa heikentää Togedemarun speediä. Se on näistä kaikista osapuolista kuitenkin kaikkein nopein. Saadaan sen speedi alas ja se riittää. Sitten tulee Tailwindi. Tässä vaiheessa mä otan hatkat ja vaihdan virtapiiriin, koska meillä ei ole mitään chanssiä siellä jäädä tällä tuolla Kutsikilla tähän tappelemaan, koska tuolla on +2 defenset. Ja sitten tuossa on toi Skarmory ja se laittaa nyt Stealth Rockit, eli nyt toi Zarizardin olemassaolo on nyt todellakin uhattuna tämän jälkeen. Ja tuolla on missin Lightning Rod Ability tuolla Togedemarulla, että mä en nyt rupea tekemään mitään typerää. Se nostaa se special attack, mutta tuolla totuksella ei tosiaankaan ole mitään tuommoista. Mun on pakko käyttää muita iskuja, mä en pysty käyttää sähköiskuja, sit on toi Lightning Rod Ability. Mut mä ainakin imen kaikki hitit miehisesti, että siinä ei ole mitään hätää. Thunder Wave ei tuu kysymyksenä, koska se vetää senkin itteensä. Tailwind ainakin loppus, se on hyvä juttu. Mulla on edelleen Torment, niin mulla on pakko vaihdella Tri-Attack ja Flash Cannon. Vihainen pieni jyrsiä. Ja uusi Tailwind vaan saman tien sitten. Silloin Torment, Tailwind, Stealth Rock ja toi... Torment, Tailwind, Stealth Rock ja Steel Wing.
Ja nytten, aivan niin, mulla on toi vitsin typerä säädös. Ammutaan tota Tokedemaru välillä. Vaikka se on 4-kertainen resistenssi sillä, niin silti. Katsotaan, kuinka paljon se tehon tekee. Hyvin vähän damage, mutta special defense droppi on aina tervetullutta tavaraa. Ja sit ollaan loppujakso tässä. Näin mä sen ainakin näen. Zing-zappeja on vissi, olisiko ollut 15, niin me niitä nyt täytyy alkaa kuluttamaan pikkuhiljaa. Mut Tokedemaru pystyis satuttamaan mua, se on yksi asia, mikä on 100% varma. Ja nyt tulee rankasua. Raajatäkin muodossa, jos saatais purni, niin sit olisi hyvä. Mut se on niin olemattoman pieni chanssi saada Raajatikista mitään kunnon statusta. Ja nyt sieltä tulee marja, citrusberry. Se vetää sen takaisin yli puoleen väliin. Onko mun torment loppu? Ei. Mun torment ei loppunut. Skarmory täytyy nyt viimeistellä. Mun täytyy vaihdella aina läskänönittää tuota Skarmorya Traatekilla ampua tuota yhtä. Nyt poistuu Skarmory kentältä. Se on hyvä juttu ja kutsikin on se 3-7, tosiaan se tulee Sucker Punch. Hyvään paikkaan, nimittäin se tulee feintätäkin päälle. He muut saa kans expa-pisteitä. Sen jälkeen toi on jäljellä. Ja tällä kertaa minä on nopeampi Quick Lovella. Kyllä tää voidaan väsyttää, se menee jäihin! Heti poistu jäistä, tää ei oo kivaa. Come on! Peli, anna mulle häksit. Joko mun torment muuten vois loppuu. Murakiki! Dedenne. Taas torment. Ammuta Dedenne. Ja sit taas Trajatekillä vedetään tota Superfang. Oi oi oi. Nyt täytyy rupea hiilaamaan. Pikkuhiljaa. Uusiksi hiilausesine. Mulla on loputtomat hiilaukset. Niin kauan saan hiilata, kun vatsa vetää. Zing-zappi tekee aina 13 damagea. Nyt toi spike shieldittää, niin mä vedän ton deden sitten alas. Pitää käyttää taas esivotioni. Nyt mä en pysty kyllä käyttämään Trajatäkkiä uudestaan, eli mä sit ihan toto niinku tarkoituksella ala käyttämään tota jotain sähköiskua. Ammu taas. Kun mä haluan tormentin takia nyt käyttää tota. Okei, se protektassa. Nice. Elikkä me voidaan uhrata sähköiskua aina silloin, kun se protektaa. Sieltä tuli kritti. Tää on nyt vähän tämmöstä tää meikän touhu, mutta ei sille voi mitään. Mä ajattelin kyllä selvitä tämän triaalin loppuun saakka. Ja aion viimeistellä sen tähän tapaan. Nyt tää kaksi kertaa sai ton spike shield, niin se on mitään järkeä. Ja tää tulee viimeinen nit. Try attack. Se oli siinä. Aika väsyttävän tylsä matsi, mutta minkäs sille mahtaa. Ainakin me selvittiin. Nice. Rima 3-7. Siinä Virtapiiri loistavaa työtä. Ja sitten olisi palkintojen jakojen aika. Niin sanotusti. Kiitos, Arska.
Kaikki ovat tyytyväisiä. Jopa pikku Togedemarukin. Togedemaru-kumppanit pelastuivat Totemin Pokemonin ansiosta. Totem Pokemon on kyllä jotain toisesta maailmasta. Sinä olet kyllä aika monen kouluttaja voittaaksesi semmoisen väsitystaktiikat. Hyvin meni softi. Parannettavaa, mutta niin se tiedä joskus toimii. Aina pitää vähän kokeilla ja sitten löytää se, mikä toimii, sitten sitä käyttää. Hei Asko, tässä sinulla on Electrum Zeta, palkinnoksi. Z-liike, jota minä olen odottanut vähän aikaa. Ja täältä meille natsastaan. Triali suoritettu ja Electrum Zeta on meikäläisen. Se sopii nyt tästä lähtien tuolle Virtapille tai Quangerille aina sitten sen mukaan, mitä sitten tahdoisin käyttää. No niin, Soffi, näytäpä se pause vielä. No katos nyt, poika. Tulee hirvittämään. Salama! Onneksi olkoon. Tämä suoritto oli kyllä tosi hermostunut. Hyvin se meni. Kiitos, Isomou. Ja nytten Isomou, lähetään sitten tonne Battle Agencyhin ulos täältä. Mut nyt me ollaan päästy tänne Festival Plazaan. Ja täällä pystytään sitten matsaamaan ja tekemään kaikkea kivaa muiden 3DS-kaverien kanssa, mutta mä en pysty käyttämään tätä sovellusta, koska mä oon yhdistänyt Citraa nettiin, ja toiseksi mä en pystyis wifi-matsaamaan Citralla. Silloin siis menemään Battlespottiin ja tekemään Wondertailia, sitä mä en pysty tekemään. Tai koska en mä osaa. Siis minä pystyn Citraa yhdistämään nettiin ja käyttää semmoista sovellusta. Sovelluksen kautta pääsen vaihtamaan muiden Citranetin kanssa oleville ihmisten kanssa, pystyn vaihtamaan ja matsaamaan. Saatiin toi maski, viedäänpä se sinne takaisin. Ensi kerralla sit tapellaan. Mielellään ei tapella enää. Minä olen nyt saanut tarpeeksi actionia. Mutta tämä jakso voitais lopettaa sille tavalla, että lähdetään tonne äläs päin. Täältä alas täältä vuorelta tonne Mali Gardenin, siellä on toi meidän professori Kakkoi Sensei, eli Kukui Sensei. Odottaa siellä puutarhassa meitä, kun ei halua pitää sen salaisen painia identiteettinsä piilossa, niin vedän Maskedroille maski takaisin, kun ollaan niin ystävällisiä. Ja täältä Hokulanin observatoriosta mun täytyy saada encounteri napattua, mutta mä teen sen offscreenillä. Täytyy vaan muistaa, että täytyy tulla tänne myöhemmin nappaamaan boksu. Sitten Charizard lentään tuonne alas Mali Cityin. Huhhuh, päästiin tästä triaalista. Mä olisin luullut, että mä olisin pitänyt kikkailla vielä vähän enemmän, mutta kyllä Virtapiiri hoitaa ja Kutsikin loistavaa. Onneksi terästyypit on olemassa. Sitten lähdetään puutarhaan kohti. Ja puutarhassa meitä odottaa Kukui ja Team Skull Grantit. Yo, yo, yo! Pysähdy siihen, herra Kukui! Haluat tehdä Pokemon liigan? Jugant, onks sulla kallossas vähän kiviä? 4 vuoroa. Häh? Antaa tulla, te molemmat. Olen tutkinut boksuiskua, yeah! Joten olen aina valmis, oh yeah! Otan teidät molemmat tässä näin, Battle Royaleissa. Tarvitaan pari Swiftia, Incinerateia tai kaksikin, ja sitten te ootte pojat maassa, pojut. Hei, oikeesti! Okei, okay, sä kerjäsit sitä! Hoitelen ne, professori. Joo, näytän noille aivottomille heidän oma paikkansa. Battle Royale. Kiva idea, Kukui. Voitat 3 Pokemonilla kerralla vai mitä? 3 boksua kerralla pitäisi voittaa vai? Mitä äijä? Se on Kusma! Pomo on tullut läsnä! Kyllä Pomo on nyt läsnä. Team Skullin Pomo Kusma tässä näin. Vihattu Pomo, joka pieksee ja pieksee eikä ikinä lopeta. Joo, iso paha Kusma tässä, terve. Siinä vähän tuijotellaan ja nuuhkitaan, että millainen kaveri kyseessä? Tervehdys vaan! Ympyröivä katselijakunta.
Nyt on erittäin jännittävä show nimittäin pystystä tässä näin nimittäin vastapuolella. Ja seisoo itse professori Kukui ja täällä itse Team Skullin päällikkö isoin kiho päällä. Täällä tanttereilla itse Guzma. Tässä me ollaan, Kukui. Tämmöset hylkiöt, joista ei voinut tulla kapteeneita. Meillä on nämä edellinen nämä vanhat sammaloiset traditiot täällä alalassa. Kaikki kahunat ja kapteenit. On aika pistää tuo roska nyt roskat roskikseen ja keksee jotain uutta. Luota muuhun, mä tajun kyllä. Älä ymmärrä väärin, Kukui. Me ei tarvita mitään liikaa. Kuitenkin kaikki tietää, että minä olen se voimakkain kuluttaja näillä saarilla. Puhu vaan omasta puolestasi, Guzma. Ei ole kyse siitä, ettenkö olisi halunnut kapteeniksi. Minä valitsin, että en halua. Minulla oli muita unelmia katsos, kuten olla professori, joka tutkii iskuja. Halusin tutkia iskuja, joilla olisin tarpeeksi voimakas voittaakseni vanhan halan. Ja löysin, mitä etsin. Voimakkaammat iskut tulevat kouluttajan ja Pokemonin välisestä liittoumasta. Ja siitä hetkestä, milloin se oikeasti laskee. Siitä mä tiesin, että mun pitää tehdä boksuliiga. Yeah! Ja antaa kaikille se mahdollisuus pistää itsensä täysin päätyyn saakka ja saada hioa se täydellinen isku tiiminsä kanssa. Joten nähdään tässä nyt, Guzma. Näytä minulle liikkeesi ja osoita, että et ole pelkkää puhetta. Jos oikeasti pystyt siihen. Vai mitä äsken? Totta, Mooses. Joten sä oot se muksu, joka haastaa tää saarihaastetta. Et näytä yhtään olevan täkäläisiä. Tää on Arska, muuttanut ihan just alolaan. Löytö, uudet kokemukset, seikkailu. Hän rakastaa niitä jokaisella minuutilla tästä sarjasta, mitä ollaan tehty nyt. Tässä on tarkkaan tätä 27 minuuttia 15 sekkaa. Arskainen Charge ja Bug voivat vapauttaa olla voimakkaita iskuja. Mutta luuletko sinä olevasi voimakas kouluttaja näillä saarilla voittaakseni hänet? Tämä iskufanaatikko sai minut kyllä aikamoiseen kuseeseen noilla puheilla ja häiritsee minua. Mutta mikäs toi on? Sulla on Z-Power Ring mukula. Miksi edes yrität saarihaastetta? Mitä järkeä siinä on? Se tekee minut vahvaksi. No, duh. Eikä tee, hölmö mukula. Katsopas vaan tarkasti, Kukui. Jonakin päivänä tuhoan sinut. Mutta ensin tuhoan sinulta kaiken mitä välität. Haluatko nähdä, miltä tuho oikein näyttää? Ja tässä se on ihmisen muodossa, sun poikas Guzma. Let's fight your boy Guzma. Yeah. Guzma haastaa menet mättöön täällä puutarhassa. Team Skullboss Guzma, ja hän starttaa tämän Golisopodilla, elikkä se on Wimpodin kehittynyt muoto ja totaalisen siisti hötökkä vesityypin boksu. Löytyy Galarista. Että saamme pitää tuon valtavan siirran tuolla brittein Pokemon-pelissä Nintendo Switchillä. On taas parkilla. Sieltä tulee ensi kosketus, eli First Impression, tosi voimakas bug-tyypin First Priority-isku. Ja silloin ability on Emergency Exit, kun se menee puolen väliin, niin se joutuu vaihtaa pois kentältä. Ja nyt tilalle tulee Masquerain. Sanja Munisilla oli Ariados. Joten katsotaan, mitä tekee Spark. Bug Buzz. Hui, se menee tiukalle. Ja nytten meikäläinen vaihtaa. Bug Buzzin minä pystyn imemään kyllä todella hyvin, mutta otetaan Riuma. Otetaan meidän Zarizard, päästään käyttämään sitäkin. Nelinkertainen resistance pukiin, niin ei satu mihinkään. Flame Burst. Laukutetaan sitä. Sieltä tulee. Ja leveliä ei tule kenellekään. Ja Golisopod on hidas boksu ja First Impression ei tee siihen edes paljon, joten minä voin turvallisen mielin vetää Yrioleissä. Sinne. Se ei pudonnut siihen mitään. Ei! Idiootti! Perse!
vitun ääliö! Ei sen tohon pitänyt kuolla. 1 HP, ihan tosi. Nyt tulee. Idden poveri. Persesuti. Oisko pitänyt valita parempi vaihtoehto kenties tohon? Men mä ois voinut tietää, että se olisi riittänyt. No sinne meni se Sarizardi. Sinne meni. Nyt pitää lähteä grindaamaan. No, nyt mä tajun oikein hyvää työtä luulisin. No, hyvää työtä sulle, sä tapoit multa toisen Pokemonin, jonka minä vaalia halusin tähän tiimiin mukaan. Ja säilyttää loppuun saakka, mut ei. Kusma! Mikä sua vaivaa? Tällä kertaa sinut tiimisi on päässyt vapaa, mä tuhoon kaiken. Arskako se oli. Mä muistan sut. Jonain päivänä niin iloinen voittaakseni sinut ihan milloin vaan. Sä olet haukkari. Sä oot Kusma, joten tiesitkös, ei tarvii tehdä saarihaastetta, koska sinun isoisäs on kahuna. Ja vaikka viimeistelit sen, et saa sitä mitä tahdot. En saanut minäkään näköjä. Kivat mätöt, mutta menetit sitten sen. Tuli starteris sitten saman tien. Primarium Z saadaan tosta palkinnoksi. Minä otan ton maskin nyt, hei. Nyt loppu tää pelehtiminen. Sinäkin näit hyvän matsin. Olette hävittäneet Lillin, se on tässä näin. Todistitte sitten minun boksuni gyölemän. Kyllä oot kyllä vaarallinen. Vaarallinen sakke tuo, mutta kyllä minä niille pärjää. Ihan oikeesti. Siis toi on ihan bullshittiä, että se jäi yhdestä henkiin. Ois pitänyt vaan olla fiksumpi ja vaihtaa se johonkin boksuun, joka oikeesti imasee sen hitin. No, sain pahan pettyä sitten Sarizardin fyysisistä kyvyistä. Ja Kolisopod on fyysisesti aika kestävä otus, niin sekin vaikutti myöskin aika paljon asiaan. Mutta ei voi mitään lokkea tällaista se välillä on. Mut Sarizardi saatiin käyttää tyyliin viime jakson lopusta tähän jaksoon. Siihen hetkeen kun se kuoli, elikkä. Oikein paljon kiitos, että olit tiimissä. Aika pitkän aikaa. Ja 22 jaksoa, elikkä jaksossa 14 ja 22 on nyt kuollut boksu, elikkä niin kuin tyyliin 8 jakson välein on sitten kuollut vähintään, mutta nyt ei toivota enää minkään näköistä kuolemaa tähän tähän partyyn ja kenet mä voisin sitten rekrytoida tähän tiimiin. Mulla olisi paikkaa auki aika monelle itse asiassa. Musta tuntuu, että mä otan ton Fuegon tuolta noin, elikkä toi Fletchling tulee nyt tiimiin sitten tähän tuuraamaan edesmennyttä Charizardia, elikkä tää jakso on tässä. Nyt kun tämä surkeinen sattumusta Charizardin kuolema saatiin nyt sitten käsiteltyä, niin ensi kerran mennään tuonne alaruuta, näette tuonne lipulle, mennään tuonne Blues Mountainille. Ja katsotaan kuinka pitkälle sitten ensi kerralla päästään siellä paikassa. Siellä saataisiin toivottavasti kehitettyä nämä virtapiiri ja toi Kuangeri. Ja expat kyllä varmasti riittää sinne asti, että tekemistä on riittämiin ja meidän pitää kehittää tästä nyt meidän Tale on Flame sitten seuraavaa episodia varten. Joten oikein paljon kiitoksia tämän kertaisesta Ultrasan jaksosta. Me nähdään ensi kerralla seuraavassa jaksossa. Se olisi mun puolesta. Moro, Jens.